meidän päärynäpuu on täynnä kukkia ja se on niin kaunis. Ja tässä on ympärillä kuuluu ihan semmoinen surina, ihan kuin moottori olisi käynnissä, koska se on niin paljon täynnä mehiläisiä. Ihan. Ja tuomikin on kukassa, mutta sen kukat alkaa jo vähän lakastumaan. Kun oli kovia sateita tuossa pari päivää, niin niiden terälehdet niin on jo vähän lähtenyt pois. Mutta nyt tulee kriikunan kukat ja sitten on jo kukan nuput omenapuissa, niin kohta on piha ihan täynnä kukkia. Musta se on ihan paras aika. Se on niin kauniin näköistä. Tällä ei illasta on aina parempi tehdä tässä kasvihuoneella, kun tähän ei paista ilta-aurinko lähes ollenkaan. Niin tässä on mukavampi tehdä, koska sitten jos on auringonpahde, niin maali kuivaa hirveän äkkiä ja sitten tulee kauhean kuuma. Ja, niin illasta on kaikki tämmöiset maalaushommat hyvä tehdä. Ja Dennis tuolla sahaa kattotuoleja ja Venla leikkii vieressä paljussa, niin tämä menee oikein hyvin näin. Mä löysin meidän Ullakolta semmoisen vanhan siniseksi maalatun puuoven, mistä mä aion tehdä. Siinä ei ole karmi ollenkaan, mutta kun tää ovi tulee vaan niin kuin hakasella kiinni, kun sen ei tarvi olla tiivis, niin mä aion sen ehkä hioa ja maalaa uudestaan tai sitten yrittää poistaa kokonaan sit sen vanhan maalin ja öljytä sen oven, mutta se voi olla vähän turhan iso projekti. Mä en tiedä monta maalikerrosta siinä on päällekkäin, että ehkä on helpompi vaan, että mä maalaan sen oven sitten ja siitä tulee sitten tähän meidän kasvihuoneen ovi. Ja musta on tavallaan ihanaa, että se on ollut joskus sitten meidän talossa, että se tavallaan jatkaa elämäänsä sitten meidän kasvihuoneessa. Mä luulin itse asiassa, että se on otettu pois siitä meidän keittiön oviaukosta, siitä puuttuu ovi, että siinä on karmit kyllä. Ja se on niinku tehty vaan semmonen, että siitä pääsee niinku kulkemaan, mutta siinä ei ole ovea. Niin mä luulen, että se on ollut siinä se ovi, ainakin ne mitat täsmäis siihen. Selkeästi tullut äitinsä, niin ahkera ja sitkeä.